Tässä videossa kysymme kysymyksiä, joita Googlelta on kysytty viime aikoina. Vastaamme kysymyksiin kysymysten ja vastausten kirjalla. Kysymys numero 1. Onko juhannusaatto vapaa päivä? Eteenpäin Mars. Onko banaani marja? Toteuta hyvät aikeesi. Onko pine energiajuoma? Se tuo taatusti jännitystä peliin. Onko mies ihastunut vai ystävällinen? Kiinnitä huomiota yksityiskohtiin. Onko tomaatti hedelmä? Pyri viemään asia päätökseen. Onko tanskalainen maajussi eronnut? Anna olla. Onko minulla epävakaa persoonallisuushäiriö? Testi. Koita löytää uusia vaihtoehtoja. Onko 37 kuumetta? Tarvitset lisätietoja. Tässä on varmaan haettu saikkua. Onko helatorstai vapaapäivä? Sinä et nyt näe metsää puilta. Onko Jan Andersson naimisissa? Keskity johonkin muuhun. Onko mansikka marja? Älä tuki omaa tietäsi. Tähän sivuhuomautuksena mansikka on epähedelmä. Sen siemenet ovat ulkopuolella. Miksi suomalaisia kiinnostavat vapaapäivät ja hedelmien ja marjojen kategorisointi? Olemme siinä mielessä omituinen kansa. Kyllä. Onko loppiainen vapaa päivä? Taas näitä. Avainsana on yhteistyö. Onko joulupukki olemassa? Tarvitset lisätietoja. Onko Frugo luotettava? Tarvitset lisätietoja. Onko vappu vapaa päivä? Se ei olisi viisasta. Onko gabapentiini opioidi? Ota ohjat käsiisi. Onko musta uloste vaarallista? Keskity kotiin ja perheeseen. Tässä olivat suomalaisia eniten kiinnostaneet asiat viime aikoina. Kiitos. Kiitos.